Moi. Mun kanavalla on ollut tosi hiljaista viime aikoina. Siinä on selitys. Nilkka murtunut, ei tässä oikein fillaroida. Mutta YouTube pyörii. Mitäs YouTubesta kannattaa katsoa? Niin, mun kanava tietysti. Siitä kaikki alkaa. Kannattaa harkita tilaamistakin. Mutta, että päästään asiaan. Global Mountain Bike Network. Juu, tämmöistä aika yleistä. Samaten kuin Single Track Magazine. Nämä on näitä ulkomaalaisia. Sitten tulee ensimmäinen PKX. Tämmöistä GoPro-kuvaa. Global Cycling Network. En mä oikeasti maantiepyöräilyä katso. Tää on tässä ihan feikkinä. Flowlla on ihan hienoja retkivideoita. Lomranger menee samaan kategoriaan ton PKX:n kanssa. Ajaa muuten polella. Trail Rider saman teen. Bike Raider, tämmönen fillari. Sam Pilgrim, sitä vähän niinku helsinkiläistä ajamista. Samuli One, just sitä helsinkiläistä ajamista. Hinkataan samaa paikkaa edestakas. Bike Rumor, no, Fillari Media, Clint Gibbs, ihan siistejä bike reviewita. Samulainen, välillä vähän sinne, tää on ilmeisesti Lohjan suunnalta. Siklines, jälleen kerran fillarilehtiä, web-sivustoja. Single Track Samplerin on niitä samoja, niin kuin se PKX, Point of View-kuvaa. Sitten väliin vähän suomalaistakin on täällä näköjään subscribattuna. Bike Magazine, sen nimikin kertoo, mitä se sisältää. J-Cool, tuntematon pyöräilijä, jotain hienoja videoita. Boostmasteria ja alamäkeä. Maastove jo ilmeisesti Itä-Suomesta. Mikko Mäki, vaikuttaisi olevan enemmän Pirkanmaalla. Miltonator taas niitä jenkkifillaroitsijoita ja fillarilehtiä. Lisää fillarimediaa, Pink Bikein nyt kaikki tietää. Sitten vähän ranskalaista, enemmän alamäkivoittosta pätkää. Saukki Velomobiili Pohjois-Suomesta. Set Bike Hacks on itse asiassa ihan viihdyttävä kanava. Velogi, pirkanmaalaista pyöräilyä, vähän maantiepainotteista, koitais tsempata. Ari, minkähän takia tää on tilattu? Kai sillä on hyviä videoita, en nyt just muista. Atherton Racing. Nää on joskus kommenkaalilla, kun minäkin ajoin. Niitä pitää seurata edelleenkin. Oh, ups, nyt menee moottoripyöräilyn puolelle. Joo, no, Pipebook, korjausvideoita. Chris Akrik, Trials-kaveri, tekee ihan hienoja videoita. Aika harvakseen julkaisee mitään. Ja mitä sitten löytyisi? Enduroa. Enduro on mukava katsoa, siinä on vauhtia. Hans Ray, tää on nyt uusi löytö, tää on kova kanava, suosittelen katsomaan. Takavuosien suuri tähti, tekee hienoja videoita. Sitten taas vähän pirkanmaalaista pyöräilyä. Ja lisää pirkanmaalaista pyöräilyä. Jormassa ei taida enää julkaista Pirkanmaalta. Katsotaan ne, mikä on miehen tilanne. Kampiapina. Suoraa Leppävaarasta loistavaa pätkää. Kolistelija en tiedä mistä, mutta ihan siistiä video tulee. Sitten taas jenkki Point of View kuvaa. Ja jenkkilehteen. MDBR. Tää nyt on, no, ehkä jo vähän laskeva media. Nate Hills. Tää on oikeastaan paras näistä amerikkalaisista Point of View-kanavista. Nate vetää tosi kovaa alamäkeä. Taitaa olla Jetin sponssikuski. Ja sitten arvotaan seuraava kanava, Hills with Hill. No, viime vuonna oli toi trial-innostus. Joo, ei tällä mun kropalla siinä lajissa pärjätä. Sitten taas pirkanmaalaista menoa. Ja perään sitten kansainvälistä. Harharetkiä maastopyörällä. Vaikuttaisi kans olevan pirkanmaalaista tämmöistä ajelua. Juha Jokila, Mynämäen suuri pyöräilijä. Ja Rämälän Juha, taas näitä Pirkanmaan paikallisia.
maasto on polje kuningas. Tommi Kivimäki, miksi oot lopettanut julkaisun? Transition. No, mä ajan Transitionilla. Tässä oli mun tilaukset. Näitä on tullut katteltua. Jalkakin alkaa olla jo kunnossa, joten ehkä pian nähdään jotain muuta sisältöä tällä mun kanavalla. Kannattaa harkita tilaamista kuitenkin, et huomaa, kun jotain uutta tulee. Se on morjens.